Aina sitä arkisen aherruksen ohessa pitää pikkusen pitää vähän taukoa, että jaksaa. Nyt mä näytän teille mun herkkuni, mun ihanan herkkuni, mun kaikista parhaimman herkkuni, minkä mä tiedän. Se on tämä pingviini lakritsi jäätelö, tämä mainio herkku. Että tiedä kuinka ihana tunne se on, kun saa lakritsi jäätelöä lakujätskiä. Oi, oispa joka päivä lakujätskiä. Lakritsi jätskiä. Tästä kun minä leikkaan, niin ihan avataan se nyt näin, niin se on helpompi sitten jatkossa. Se pysyy paketti tuolla pakastimessakin paljon paremmin. Ei leikatakaan sitä suoraan tuosta pahvipakkauksen jäällä. Näettekö? Siellä on lakua! Nyt sitä saa. Lakujätskiä. Katsokaa. Suurinta nautintoa, jota ihminen voi kokea maan päällä ja tavarasta, joka tungetaan tuonne suoraan suusta sisään, on lakujätski. Lakujätski! Nyt täältä lusikka. Tällä lakujätskiä. Tuosta noin nappaan pienen. Parasta se lakujätski on, kun se on vähän saanut sulaa tuossa. Sulaa pikkusen tuommoiseksi pehmeäksi. Sitten otetaan lakujätskiä. Että tiedä, miten hyvää on lakujätski. Ihanaa lakujätskiä.